No niin, morjesta vaan taas! Ja tervetuloa taas Food Draft Glory-sarjan pariin! Me päkät viimeksi on Inform-kortti, mä en vielä spoilla kuka se on, mä sulle pari sekuntia aikaa katsoa se jakso ensin, jos tänne sitä vielä. Eli mä jätän linkin videon kuvaukseen tonne alas. Kuitenkin lähetään nyt tsekkaamaan kuka se Inform oli. Ne jotka totta kai nähnyt sen, tietää jo kuka se oli. 30-40 on myynyt, eli totta kai sopimuksia niin kuin aina. Sitten on Callum Wilsonia ja Hermania, ja tulisikohan se nyt joo. Eli täällä Inform Lasne. Tää myi vaan 12 750, ei paljon, mutta siltikin. Tää on, oiskohan toka informi, kun mä oon päkännyt tässä sarjassa. Meillä on 466 tonnia, eli ei enää kaukana 500 tonnista. Klubissa on myöskin vielä joitain, esimerkiksi hopeita ja sit sopimuksia kanssa. Meillä on joku noin 480 tonnia yhteensä klubin arvo tällä hetkellä. Et ei oo kaukana 500 koosta. Ja ei kai siinä sitten. Lähetään tästä vaan tekemään uutta draftia. Eli joo, tästä niin siellä on huikea Timothy, on muun muassa suorsia levaa, jompikumpi niistä olisi ihan kiva. Anteeksi, suorsia Ibra ei levaa, niin suorista Ibra olisi ihan kiva saada niiden Timothy-kortit tähän draftiin. Formation, tässä on pari väli tämä, ja sitten 4-3-1-2. Tällähän mä voitin, mulla oli tää taktiikka viimeksi, ja mä voitin viimeksi, joten otetaan tää. Tää on vaan yksi mun lempitaktiikosta tänä vuonna, ihan helposti. Sitten, kapteeni, yes, oi oi. No niin, no nyt puhutaan asiaa, Dennis Bergkamp. Niinku eikö tää sillä aika selkeä, jos miettii, että rollakin niinku tässä ei ole laitori, että se olisi niinku penkiltä, plus niinku legenda. Täällä on loistava pace, no hyvä pace, mutta loistava shooting ja dribbling. Toki dribbling pitäisi olla vielä enemmän, ne jotka tietää Bergkampin niinku seuraa sen peliuraa, niin kyllä tietää, sen dribbling pitäisi olla vähintään se 90 ehdottomasti. Sitten tää legenda profiili vielä, eli tosissaan Ajaxissa aloitti 237-122 maalia, sit Interis pari kautta, ja Arsenalis peräti 11-423 peliä, 120 maalia, Majussa myöskin 37 maalia, ja Bergkamp totta kai oli siis niinku Arsenalin avaintekijä tosin tuossa Invincibles-tiimissä, joka niinku ei hävinnyt yhtään peliä koko kaudella, ja toi, sehän teki loistavan maali myöskin Newcastle vastaan 2002. Et, joo, Bergkamp siitä, se voi mennä joko CFX tai, siis Camix tai STX, mä en ole varma vielä. Tää niinku passing riittää Camixkin, mut myöskin kärjissä olisi hyvä, että katsotaan. Kärkeen tulee kuitenkin Cameiro, Morata, Hernandez, Mandzukic tai Huntelaar. Toi Bergkamp avaa oven niinku kaikkiin pelaajiin, et mä voin ottaa minkä tahansa näistä niinku sen puolesta. Morata itse asiassa ihan jees pelaaja silleen, siis se tekee mulla maaleja paljon, siellä ei ole mikään kauhean nautinto pelata, mutta se on ennen kaikkea niinku maalintekijä, mistä mä dikkaan. Hernandez, sekin pitäisi olla maalintekijä, sillä on niinku hyvä finishing ja positioning, mutta mä en vaan jotenkin osaa pelata tällä tänä vuonna. Cameiro ihan jees, mutta mä varmaan kumamataan Cameiro vai Morata. High medium 6'2", 5'8" medium ja 3+3 vastaan 4+3. Kyllä mä niinku Morattaan päädyn, mä en tiedä, molemmat on ihan ok hyökkäjiä. Sitten oikee strikeri, tästä näin, Higuain, Benteke, Jonas, yes, come on. Tää Inform Sanchez, tää on niin hyvä pelaaja, tää ei oo se, tai no tää on Sif Sanchez, sit on vielä Tifkin. Että toi se on 90, mutta tääkin on ihan tosi niinku yksi pelin parasta pelaajista melkeinpä. Ois Inform Higuainia, mut ei. Kyllä mä otan Sanchezin, ja tästä tulee ehkä valioliikaa. Et niinku ex-Arsenal-legenda ja nykyinen Arsenalin tähti, ihan mielenkiintoista sinänsä. Sitten vaan vasenta CM, mä dikkaan tämmöistä tiimistä kyllä aika paljon, niinku nyt tässä vaiheessa jo. Pastore, Khedira, Ramsey linkkaa Sanchezin, tai Gomez linkkaisi Morataan. Kyllä mä varmaan Ramsiin otan high 5'10. Ihan hyvä sille kaikki. Se ei mikään löytä, mutta täällä on korkea stamina, mikä on totta kai plussaa. Joo, otetaan Aaron Ramsey siitä vaan. Sitten keskiseemään, kuka tulee tähän? Kante on ainakin kiva. Ei tu Kante, tulee Thiago, Bruno, Koke, Witzel tai Verratti. Eiköhän tääkin aika selkeä, että niin kuin Koke tai Bruno linkkaisi tohon Morattaan vihreällä. Ja Koke on niistä paljon parempi. Silloin high, silloin staminaa. Se on hyvä aika monessa jutussa. Koke siitä niin. Että niin kun, tässä on niinku valioliikainenkin Sanchezin ja Koke linkkaa Morattaan ja Bergkamp linkkaa kaikkiin. Että tässä voi tulla itse asiassa laliika valioliika hybrid, varsin niinku perus, mut siitä toimiva. Nainggolan, Hamsik, oi, Robbie Keane vielä tästä. Mulla olisi niinku kaksi high CM on laidoilla ja Keane tossa keskellä. Keane on 90 physical, ihan jäätävä legenda. Tää on niinku oli aikoinaan Vieran kilpakumppani. Keane tottakai Manussa ja Viera sitten tuolla Arsenalissa. Huhhuh. Mä otan totta kai siis tän, mut vielä legendaprofiiliin. Eli se pelas Celticissä sitten toi joku Cop Rambles, en mä tiedä mitä sanotaan. Mut sit Manus 480 peliä peräti 51 maalia. Ja Iranin maajoukkueessa myöskin 9 maalia. Ja Keen voitti Manussa peräti 7 valioliigamestaruutta. 7! Ei 2, 3, 4, 7! Se on ihan hullu määrä. Tää on todellinen legenda. Tosi aggressiivinen pelaaja, mä tiedän, toiset ei arvosta tätä just sen pelityylin takia, että tää niin kun vetelee aika vaarallisia takleja välillä, mut silti, wow.
tälleen ja sit tälleen niinku. Kattokaa tätä tiimiä. Tähän vielä striker Ronaldo. En usko, että tulee eikä haittaa, vaikka ei tulis. Niin no Antoine Griezmann saisi myöskin full chemistryn tässä. Siis tähän mennessä tässä on tuossa selkeästi mun paras draft niin kuin ihan niin kuin koskaan tässä sarjassa mun mielestä. Et nää kaksi legendaa, vieläpä hyviä legendoja, ei mitään ihan diipadapa-legendoja. LBXi tulee, okei, nyt tulee näitä non-repelejä, mutta tulee Shadow. Planas on sekä Shadow että Laliikaa, joten ei mun mielestä ollenkaan silti paha, jos miettii loppupeleissä. Joten Planas tästä vai se mikä hyvä on, mutta kyllä se menettelee vasen toppari tähän näin. Mertesacker, Nordveit, Alves. No nyt mennään vähän huonompiin pelaajiin. Nordveit, se on nopeampi kuin Merte, peräti 39. Mut silti, oiskohan Mertesackerissa potentiaalia? 88 pace, anteeksi, defending ei todellakaan pace. Otetaan Mertesacker, mä en tätä ehkä avauksessa haluaisi peluttaa, mut en mä tiedä. Vois olla jännä. Toki siellä voisi myöskin katsoa meidän koko turnaus. Smalling, no niin, nyt tulee hyviä. Smalling on yksi valioliigan parhaista toppareista tänä vuonna. 6'4", medium high, loistavat statsit, ai, menee oikein hyvin. Tehän tollanen vaihto toi linkkaa Ramsey, vaikka se nyt olekaan sille mikään merkityksellä tähän mennessä. Mut joo, ei tässä nyt ole niin hyvä, niin kuin tää Merte ja tää LB voi olla ongelma, mut siltikin. Kyllä mä tykkään. Erik Bailly kuvia toiseksi toppariksi tuossa, se olisi siistiä. Tähän tulee joku hyvä RB, Kyle Walker siist, joo, se tulee aina. Tän niin kuin voi oikeastaan niin kuin ennustaa, että Kyle Walker, pelin ehkä paras RP, mä en ole varma. Mä diikkaan myöskin tosi paljon Orierista ja tuosta Hector Pellerinistä, mutta ihan parhaimpien joukossa Walker kuitenkin on. Ja sitten vaan vaihtoveskaa. Tähän vaan valioliiga Bekovic ehkä kaikkein mieluiten, mutta tulee non-reepäläin Donnarumma, okei, se olisi hyvä veska, mutta ei. Mutta toisaalta taas, meillä ei mitään muutakaan Saksa ja toi Englanti, näistä ei mikään linkka. Ehkä Donnarumma on silti paras, se niin kuin olisi huono chemistry. Mutta kenet muukaan mä tästä ottaisin? Ei kukaan linkkaa, joten otetaan Donnarumma, fine. Ja sitten vaan vaihtoveskaa tänne. Tänne nyt olisi aika must niin kuin valioliikaa mielellään, tai vähintään Saksa tai Englantilainen. Come on! Mitä nää on? Miten niin kuin tyyli aina tulee valioliikaveskoja? Ja nyt kaksi veskavalintaa, eikä kumpikaan valioliikaa, ei Saksaa, ei Englantia. Wow, jos me nyt johonkin kaadutaan, se saattaa olla tämä. Mä pahaa pelkään. Mites tää Piatov? 6'3 ihan ok, siis meillä on myöskin toi Donnarumma. Ehkä mä pidän sen avauksessa. Näillä kenelläkään ei ole klaaviakaan, joten otetaan silti Piatov, mut toi. Aivan niin, sori mä tein virheen, mun olisi pitänyt ottaa Laliika ehdottomasti. Tähän saisi niinku Laliika topparin. Joo, tyhmä virhe, mä pahoittelen. Toivotaan, että tulee noihin johonkin vielä vaihtoveskavalintaan, mä toivon tosiaankin. Daily Blind, Valencia, Monreal, Tremulinas tai Sanja. No Blind menisi topparista ehkä Merten tilalle silti paremmin. High five footilevän, tässä on paljon huonoa, mut en mä tiedä. Ehkä ei se ihan mahdottomuus ole siltikään. Joo, otetaan Blind, fine, tohon noin. Jos vapataan näitä, se nyt ei muuta muuten kuin, että tää Blind on vasenjalkainen, joten se on siinä mielessä mun mielestä parempi niin kuin tolla puolella. Tähän toista vaihtopuolustajaa sitten, Vidal ja Abdennour, Lovren, Koulibaly ja Jangeen Biva. Alex Vidal, ehkä se olisi parempi tuolla LB-näkin kuin toi meidän nykyinen LB. Vaikka se ei saisikaan full chemia, niin siltikin. Tää on kuitenkin nopea äijä, ei mikään hyvä puolustaan, mutta no otetaan silti Vidal, ja mä näin olla muillekaan oikein käyttöön. Ja seuraava valinta vaan tästä, oikeesti sitä veskaa me tarvittais. Andrea Pirlo Hunterilla, Fernandinho ihan perus CM, en tarvii. Otetaan Pirlo Hunterin takia, fine, plus. Jos se pitää vaihdosta ottaa, niin Pirrohan on tosiaankin legenda. Kevin Mirallas, Martial, Arnautovic, Witzel tai Schneiderlin. Onko mistään mitään apua? Ehkä vaihdosta Martial tyyliin, vaikka kärkeen ton Morattan tilalle, voisi olla oikeastaan aika toimiva. Että tässä olisi kans Shadowia tai Hunteria, mutta ehkä mä otan enemmän Martialin niin kuin vaihtoaseena. Mä uskon, että se toimisi aika hyvin. Ja seuraava pelaaja, tähän tulee joku hyvä, kuka se on? Bale? Yes! Come on! Mikä tää draft oikein on? Tää menee liian hyvin. Bale, Ibra, Ronaldo, Neymar tai Di Maria. Ibrakaan ei kaiketi avaukseen pääse, ellei mä voisin laittaa tyylin Martialin ja Ibran kärkän. Mä haluan ton Sanchezin pitää kärjessä. Okei, se on niinku aika lailla must kärjessä. Ehkä mä laitan Ibran, vaikka ei Kemi, niin Kemi vähän kärsisikin siitä. Mietitään. Tehän tästä ehkä full valioliiga. Katotaan, mietitään. Otetaan kuitenkin Ibra, se on kuitenkin uusi Team of the Week-pelaaja. Vaikka se on ehkä huonompi kuin Ronaldo, niin siltikin. Niinku sen takia, sen freshiuden takia mä otan Ibran ehdottomasti. Ja sitten vaan tähän seuraavaa pelaajaa, Radu Mkhitaryan.
Harvi niinku mikä järjestys olisi RM, se olisi niin paljon parempi CM:nä, mutta RV:nä se saa niinku niin huonon chemistrin siellä. Ehkä mä otan jopa Shadowin tästä ennemmin, kun toi... Itse mä tarvin ehkä LB:tä, sit mä saisin niinku full valioliiga miinus maalivahdin. Otetaan Holebas, niin sit mä voisin niinku laittaa, mä tiedän tää on tylsä, mut siltikin toimiva, eli Ibra tohon, tai ainakin mä olettaisin, että taas toimiva, sit Martial CMX ja Holebas LB. Nyt on 99 chemistry, et niinku Martialhan saa tässä 6 kemin, ja totta kai tää Donnarumma vaan 4 chemistry, mikä on huono, mut muuten siis niinku Ibra ja Sanchez, siis mä pidän enemmän noin päin varmaan, vaihdetaan sittenkin noin päin joo, niin takaisin, niin toi Ibra, Sanchez, Bergkamp sekä Robbie Keane. Wow, siis ne 4 pelaajaa voi tehdä tuhosaa jälkeen, mut se Veska, please, näihin nyt on pakko tulla johonkin valioliigamaalivahti. Tänne tulee Roho, se on huonompi mun mielestä kuin Holebas, se on aika hidas laitapakki meinaan. Tässä on tää, ei tässä oikein mitään, Hawk, okei. No otetaan Hawk tästä, fine, sille en tiedä onko käyttöä, mut saa nähdä. Seuraava valinta vaan tästä, Vent, no Mahrez on hyvä, se on hyvä, mut onko se... Se on varmaan vaihtoaseena sitten kärkeen CMX, Camix, johonkin sinne. Tai Mkhitaryan CMX. Mkhitaryan on kyllä hyvä pelaaja. Itse mä ehkä rikkaan enemmän Mkhitaryanista jotenkin. Sehän vie Mahrezille melkeinpä statseissa. Tai no fysiikalla on kyllä niin iso ero. Ja niin kuin, tätä voi ottaa myöskin CM:nä, että on niin kuin monikäyttöisempi kuin Mahrez on. Että mä otan Mkhin tästä ja vielä 3 valintaa. Nyt sitä valioliiga veskaa mä tarviin sen ihan oikeesti. Eli seuraava valinta tulee tässä näin. Nonre, oispa siellä maalivahtia, ei vaan voi olla. No Shadow on tässä Ketsalilla, eiköhän tää aika selkeä valinta. Seuraava, toistaiseksi viimeinen Armon olien korsi, vai miksi sitä pitäisikö kutsua? Ei maalivahtia, Totilla Shadow, Totti, me otetaan. Ja nyt se viimeinen valinta. Siis tää on joka tapauksessa tosi hyvä tiimi mun mielestä, mutta se on silti niinku iso ero, saanko mä sen oikein full chemistrylla olevan maalivahtia, tai ainakin 6 chemilla olevan, vai pitääkö mun pelottaa Donnarummaa 4 chemistrylla? Katsotaan! Ainakin se on huono... ei tuu. Okei. Mä en tiedä, onko mä koskaan joutunut tässä sarjassa pelottaa ennen maalivahtia 4 kemillä. Donnarumma on hyvä. Harmi, että on sen eka inform eikä sif, jos sillä on sen... Jo, en mä tiedä, jos sillä paljon eroa, mutta kuitenkin. Otetaan vielä, kuinka monta shadowia meillä on? 1, 2, 3, 4, 5. Okei, niitä on vähän liikaakin. Onko tässä vaihtopotentiaalia? No, Pruma on nopea. Otetaan Pruma, sillä on Shadow plus toi niin kuin nopea kaveri. Että toi sit vielä chemistry style glitchi. Eli Shadowia vaan tosta. Kaikille puolustajille... Walkerilla on jo valmiiksi, okei. Meillä on Shadowia ehkä tavallaan vähän liikaakin, mutta niitä voi kyllä heittää keskikentillekin, jos tarvitsee tyynnitellä Kiinille nyt ainakin. Ja sitten toi Pruman Shadow vielä käyttöön, mutta kaikki... Pistetään se vaikka Ramsille, okei. Se voi toimia siinä. Sitten Ibralle meillä oli tuolla Hawk varattuna tällä äijällä. Itse asiassa Ibralle Hunter ja tälle Bergkampille Hawk. Se on ehkä silleen päin parempi, mä ainakin väittäisin näin. Eli noin. Siinä oli chemistry style glitch, oli niinku varsin simppeli. Ja tästä vielä manageri. Ja by the way, joko sanoi, että tosta voi saada niinku bannit tosta chemistry style glitchistä, niin ei voi. Se on niinku tarkoituksena tässä pelissä, se on niinku koodattu tähän peliin. Ei se oo silleen vahingossa tullut vaan. Ja se on ollut FIFA 16 lähtien. Niinku heti kun draft tehtiin, niinku joka kertaa tuli pelimuotona, se on ollut siitä lähtien tässä pelissä mukana. Se vaan tavallaan niinku löydettiin, tai niinku useampi me tietää siitä vasta tänä vuonna. Et se siitä ei tuu bännejä, ei, se ei ole mitenkään kielletty, se on tarkoituksellisesti tavallaan siinä. Eli tässä on pari valioliigamanageria, ei ole silleen väliä kumman maata, mutta itseasiassa miksi mä otin Pardevin sitten? No ei sille sinänsä ole väliä, mutta siis Klopp vaan on musta niinku paljon parempi valmentajana oikeesti. Anyway, sit vielä oikeat pelipaikat vaan kuntoon, eli Ibra tonne vasen hyökkää, kyllä te tiedätte nää. Mitä mä tossa äsken just näytin, Bergkamp, Camix ja näin poispäin. Ibra toi uusi inform, pääsi kyllä sitä testaamaan tälle niinku... Mä kuvaan tätä nytten, nyt on niinku perjantai, mutta tää tulee ulos varmaan tyyli vasta viikon siitä niinku, kun mä oon tän kuvannut. Ihan sen takia, että mä kuvaan näitä varaston armeijaa varten, mutta niinku tällä hetkellä tää on niinku tosi freshi toi Ibra-korttina. Et sit on kiva päästä testaamaan tälleen jo tavallaan tässä vaiheessa, ja sit vielä LBX toi Holebas. Mun voin perin pelaamaan aika paljon pelannut, ja se on silleen aika hyvä, mutta tämmöset ehkä parempi käminä kuin kärjessä. Et jos se ei toimi näin, mä voin varmaan Ibra ja Bergkampia päittäin. Sanchez ihan huippukärki, keskikenttä Martial, toimii siinä CM:näkin varmasti, se on niinku fyysinen ja nopee. Keen tosi huippu, ainakin näyttää todella hyvältä, en oo pelannut vielä kertaakaan. Ja Ramsey hoitaa hommansa, puolustus Walker, toi Smalling, Blind sekä Holebas. No Blind on ehkä pieni heikko kohta ja Holebas, että tää on niinku se vähän hitaampi kaksikko täällä päin. Itse asiassa nää voi... Joo, mä pidän kyllä silti näin päin.
Mut niin, kyllä Blinkin voitamies on hyvä pallonkaatoppari, ja sitä Smalling on tämmönen niinku jyrä. Et ehkä se toimii kaksikkona yllättävänkin hyvin. Rating on 84, Kemi 100. Ehkä se tulee vielä, jos se nousi 85, okei. Meidän penkki on kunnossa, mä en tätä jaksa järjestykseen pistää. Vaihtopenkki on kyllä aika huono. Et tyyli Mkhitaryan on hyvä, Koke on ihan hyvä. Morata on sillä vaihdosta, joka on hyvä vaihtoase, ja sit nää muut on niinku, en Pirroakaan varmaan tuottaa ketään, jos niinku ihan rehellisiä ollaan. Puhumattakaan Mertesakarista tai Vidalista. Mut siis silti, on hyvä tiimi, ja vielä player instructionit tulee tässä näin, eli tottakai laitapakit stay back while attacking, keen stay, näitä tällä vissiin kaikki oikein, koska mua ei pääsi viimeksi tällä taktiikalla, ainakin näyttäis olevan kaikki. Mites tää Ibra, joo tällä ei oo getting behindia hyvä, joo nää on kaikki oikein, eli näihin ei tarvi koskea oikeastaan yhtään. Tavoitteet tälle tiimille on, me voitettiin viimeksi vähän huonommalla, eli nyt tavoitteet on päästä vähintään sinne finaaliin. Kyllä se olisi niinku hyvä tällaisella tiimillä mun mielestä. Et joo, lähdetään katsomaan miten niissä peleissä käy. Ja päivän aika vastusti tulee tässä, oli 3-pakilinja, oli 3-4-3, oli Neymaria, Aguero, Messiä, Castillejo, toi legenda Keane, Pogba, Otamendi, Fonte, Varane, Karjusta. Ihan jees tiimi siinä, niinku paljon hyviä pelaa, Chemistry 93 on ihan tarpeeksi mun mielestä ainakin. Ja heti alkuun tulee oikeastaan kylmää kyytiä, toihan pääsee paikkaan. Paikka on Pogballa, Pogba ei tästä erehdy, vaan pistää paljon alakulmaa ja sitten dabit sitten vielä päälle. Et ei ala kyllä tosiaankaan hyvin tää peli. Mut sit suoraan aloituksesta vaan meidän vastaan hyökkäykseen. Että toi, näistä aloituksista vaan on mielestäni aika helppo tehdä maali. Yleensä niinku vastustajat ei oo vaan niin hereillä näissä. Ja jälleen kerran, voit tarjota miten tää niinku päättyy, katsotaan nyt tää ihan niinku alusta asti. Tää rakentelu tästä niinku miestä niin paljon aika hyvin, Sanchez pääsee läpi ja pallo on maalis. Come on, tilanne 1-1, nopee kuitti siitä sitten takaisin. Sitten tää mun perinteinen kulmakuvio, mikä pitää käytännössä joka jakso. Mut sit taas melkein joka jakso myöskin näistä tulee vähintään yksi, mä lyön se tyyliin 2 tai 3kin. Eli äijä viereen, ja siitä sitten vaan rakentamaan tällä kertaa niinku hyvä seinä Ibra ja Martialin välillä. Ja Martial upottaa pallon maaliin, oli niinku hyvä comebacki, oltiin vähän aikaa häviöllä. Mut nyt me sitten johdetaan 2-1, ja sit tähän väliin sitten tulee puoliaika tauko. Tässä on statsit, kuten että mulla on pallohallinta. Vedot tuolla on vähän enemmän, että niinku yksi enemmän vetoja ja yksi enemmän myöskin maalia kohtinen vetoja. Että varsin tiukka peli tähän mennessä. Ja sitten vaihtoja, tai no oikeastaan vaihto. Eli vaan yksi vaihto. Mä otin ton Mkhitaryanin muistaakseni. Joo, mä taisin sen pistää joo Ramsin tilalle. Minkä tekee Ramsin eikä Martialin, niin Martial vaan oli tosi hyvä tossa CM-näkin. Että se niinku oli se nopea, tai sit löytyi peissiä sekä fysikaalia. Ja se tuntui riittävän. Ja tässä Alexis Sanchez upotti sitten pallo jo 3. kerran maalia. 3-1 tilanne. Ja Sanchez ei tähän. Se ei tyydy tähän vielä, vaan Sanchez haluaa se hattua, toi muuten punaisen Pogbaa, kuten näette tuolta vasemmasta yläkulmasta. Niin Alexis Sanchez vielä kerran ampuu palomaan. Nyt on hattuteppu myöskin Sanchezilla täynnä. Ja 4-1. Et toi aloitti hyvin tämän pelin, mutta mä sitten niin kun lopetin tämän pelin hyvin. Eli joo, siihen päättyi peli. Sanchez 10.0 hattuteppu tosiaan, niin kuin tuossa aiemmin jo sanoinkin. Ibra pari syöttöä, Bergkamp myöskin yhden. En mä tiedä, ei tää niinku ehkä niin helppo peli ole, mitä statsit tai niinku tulos antaa ymmärtää. Mutta oli tää nyt silti niinku mun hallintaa loppujen lopuksi, pallohallinta plus enemmän vetoja. Joo, ei siinä, päästään tai edetään toiseen peliin ja se nyt oli oikeastaan odotettavissakin. Ja toinen vastaus tulee tästä, on sama formation kuin meilläkin. On Aupaa kärissä Kötsekäminä. Aupa ja Leva on kyllä hyvä hyökkäys kaksikko. Kodinia ja Keihilä puolustuksessa, Kante keskikentällä. Ja niin kuin hyvä hybridi, vähän valioliigaa, vähän Bundesliigaa, vähän laliigaakin. Ja Chemistry 99, että melkein 100. Että toi, mä ainakin dikkaan, miten toi ton tiimissä rakensi, että yli se Auba levaa vaarallinen kaksi, kun toinen on niin kuin tosi nopea, toinen hyvä viimeistelijä, toinen on Aubakin hyvä viimeistelijä, mutta siis niin kyllä mitä tarkoitan. Tää peli on aika lailla Ibra Show, että tästä aloittaa Ibra tekee ensimmäisen maalin, ja niin kuin on se Ibra Show, niin se ei tähän pääty, vaan jälleen kerran Ibra läpi, Ibra upottaa pallon sinne takanurkkaan, ja tilanne tässä vaiheessa 2-0. Ja vielä hattutemppu täytyy tähän mätätä vielä puoleen loppuun. Eli Ibra 3-maali, tilanne 3-0. Mitä mä Ibrasta sanoisin, se oli niinku jos joku miettii sen ostamista, niin ehkä ostakaa enemmän normikortti. Toi oli ihan hyvä Ibra, ei siinä mitään. Mut tyyli mä huonon mitään ero ton sekä normikortin välillä. Et se niinku Ibra on välillä tosi hyvä, se välillä väläyttelee. Mut se ei oo silleen niinku kauhean tasainen, se välillä täysin niinku täysin mitä mä sanoisin niinku katoo pelistä. Mut tässä pelissä oli kyllä ihan kingi. Tästä vielä tulee 5-0 maali, Robbie Keane. Toi oli ehkä vähän tuuriakin tossa vedossa. Mä yllätin, että toi meni maali ja toi päätä sitten luovuttaa siihen sitten. Ibra hattutemppu ja Bergkamp sekä toi Keane vielä maalimieheen. Tää oli tosi helppo peli 5-0, niin kun ei jäänyt oikein mitään selitettävää tästä pelistä. Edetään välieriin, se on ihan jees juttu se. Tässä vielä nopeasti tilastot. Eli toi, tuolla oli 4 vetoa, mulla 10 maalia kohti 8 plus pallohallinta. Ja kuten toi tuloskin kertoo. Helppo peli. Välierävastu tuli sitten tässä on 4-3-3, toinen variaatio. Jaja Ture pohjalla, legenda Scholes, minä olen vielä päässyt pelaamaan Ronaldo, Aduriccia, Baleä.
Ja hei, tästä pelistä voi sanoa sen verta, että tää oli niinku tosi tosi mielenkiintoinen peli. Yksi tän niinku sarjamoista parhaista peleistä. Sekä niinku multa että tuolta vastustajakin, että se niinku... Molemmat oli hyviä pelaajia mieleen, tai no sille en mä tiedä hyviä, mutta tasavertaisia pelaajia, okei? Okay? Toi aloittaa hyvin, ampuu Baleillä heti finessen siitä tää... Peli ei alkanut todella hyvin, Bale on vaan hyvän... Niinku Balein finessit on tosi vaarallisia. Puolikasta sitten on tässä, että mulla oli vähän niinku enemmän vetoja ja pallohallintaa, mutta ei vaan saanut ainakaan vielä sitä maalia. Että toi sitten... Sitten toi pääsee taas kerran. Tässä ehkä toi Donnarumman chemistry näkyy vähän, että se tekee pienen, niinku tois voinut kopata ton, mut päättää nyrkkeillä. Ja pauskoussin aivan loistava finesse menee takanurkkaan. Toi ei ollut Donnarumman pikki, toi se maali meni, niinku toi veto oli aivan huikee. Mut se, että miten toi tilanne syntyi, niin ehkä vähän. Sitten Martial harhoittelee tosi taitavasti, mut ei saa maalia. Ibra pääsee kuitenkaan pomaan tyhjiä, kaventaa kahteen yhteen. Tästä tuli vielä ihan just uusintaa. Eli kuten näette, toi niinku just ees ylipäätään se meni maaliin. Että toi niinku meinas toi päästä puolustella blokkaamaan. Sitten päivensevä pilkku, toi ehkä vähän höntyilee. Taklaa Nacho Monrealilla Bergkampin ja pallo viedään pilkulle. Ja Bergkamp itse tätä myöskin ampumaan. Ampuu mun peruspilkun, toi syöksyy oikeaan suuntaan, mutta pallo löytää silti tiensä maaliin. Tilanne 2-2. Tässä vaiheessa sitten yksi vaihto, eli Martial oli aika väsynyt, joten siihen tilalle toi Koke. Ja itse mä pistin eka ton, niin kuin näette, mä pistin väärän pelaan eka, mutta kuitenkin Koke sinne meni. Ja sitten kuten arvata saattaa, toi pääsee laitaa pitkin. Ihan viimeisiä minuutteja viedään. Toi pääsee, sit tässä on mun tosi tosi tyhmä moka. Mä syötän suoraan, se Skulls ampuu loistavasti. Ja Aduriz on tyhjissä 3-2. Tässä vaiheessa harmitti. Harmitti varsin paljon, mä tein hyvän comebackin, mutta se ei ihan riittänyt. Vai riittääkö sittenkään? Meinaan suoraan aloituksesta. Okei, te tiedätte, mitä tästä tulee käymään. Emme niin kuin muuten tätä näyttäisi. Eli Alexis Sanchez ja Ibra juoni. Sanchez ohittaa kaikki pelat. Toi on ehkä vähän ylmistyneenä. Sanchez ampuu pallon maaliin, kyllä vai. Ja tilanne 3-3. Jälleen kerran peli on niin kuin täysin avoinna. Huhhuh. Mennään jatkoajalle. Tossa on vielä tilastot. Aavistuksen mulla pallohallintaan sekä vähän enemmän vetoja. Tiukka peli. Tosi hyvä peli jo tähän mennessäkin. Ja jatkoajalla sitten tästä pääsee... Alexis Sanchez ampumaan, ampuu pallon alanurkkaan ja tilanne 4-3. Vaan päättyykö tähän peli? No ei. Ei pääty, vaan toi Aduriz, joka piinasi mua aiemminkin, pääsee taas läpi. Ja silloin se on niin hyvä viimeistelijä, että ei se myöskään tosta mokaa, ei niinkun... Ei käytännössä koskaan. Mut nytkö sitten Ibra pääsee läpi ja pallo on taas maalissa 5-4. Päättyisköhän se nyt vihdoin viimeinkin tähän? Mitä veikkaatte? No se päättyy. Eli joo, 5-4, olin häviöllä 2-0, johdin myöskin toi 4-3 ja voitin 5-4. Wow. Tää oli hieno peli mun mielestä. Tosi mielenkiintoinen peli. Me pelasin mielestäni niin kuin oikein hyvin tän niin kuin loppuun asti. Niin kuin en luovuttanut missään vaiheessa, vaan jatkoin yrittämistä. Ja lopulta sitten se niin kuin palkittiinkin. Että päästään finaaliin. Tilastot on tässä. Joo, finaalipaikka, se meidän tavoite. Me ollaan nyt saavutettu se, ja finaali olisi kans syytä voittaa. Toki mä tiedän, miten siellä kävi niinku valmiiksi, mutta siis finaalin ja se niinku finaali hävi, tai finaali voitto ja finaali hävi, niinku siinä on niin iso ero palkinnoissa. Ja arvoin, että finaalivastusta tulee tässä. 3 pakkia, 3-4-3 taas kerran Neymaria, Ronaldoa, Baleä, Messiä, Payettia, Özilä ja Nainggolania. Siis toi niinku hyökkäysvoimena Neymar, Ronaldo, Bale ja Messi, kaikki samassa jengissä. Ei lupaa hyvä, siis siinä on vaan liikaa. Siinä on liikaa hyviä hyökkäjiä, niitä ei niinku pysty niinku mitenkään pitämään kaikkia kiinni. Ja toi oli ihan tosi hyvä pelaa. Se dominoi alussa. Mä en kaikkia pätkiä laita tähän, mutta se kuitenkin sai maalin täysin ansaittua. Rolle pistää tolpan kautta sitten. Mut sen jälkeen, kun toi teki maali, mä en tiedä mitä sille oikein kävi. Niin kun mä hallitsin ihan täysin, mä okasin pari hyvää chanssiä, mutta tässä näette Alexis Sanchezin tekemässä maalia. Että mä pistin, kun mä päästin maalia, pistin attackingin tuolta custom taktikeista, tai en mä tiedä onko se custom taktik, mutta kuitenkin sieltä niin. Laitoin kuitenkin attacking niinku tiimille, ja sitten alkoi pelaa paljon paremmin, mä sain tasoitettua, että tässä oli puoliaika statsitkin sitten. Mut sit taas toinen puoliaika, siinä mä en saanut samasta niinku drivea päälle kuin tossa ekan puolen lopussa, vaan toi syötää tosi kaunisti Nainggolanilla, Neymar siellä pääsee läpi, upottaa palomaan, siellä viidentä weak footilla on helppo tehdä, ja taas tulee, tällä kertaa taitaa tulla, tulee itse asiassa Neymar, mut sitten tässä, tää oli vähän tälle ehkä bullshit maali, niinku jos näitte toi meni tosta mun puolustajasta, niinku mä koitin, en mä tiedä mitä mä koitin, mutta se kuitenkin Donnarumma oli ottamassa palloa, mutta sitten se puolustaja tulee siellä, Rolle pääsee sitten tyhjiin. Anyway, siis 3-1 hävisin jo finaaliin. Toi ansaitsi voitto, se oli mun vähän parempi pelaa. Se oli tosi taitava, niin kun teki paljon skillejä ja kaikkea tällaista.
Et ei tästä jää oikein valitettavaa. Vaikka hevisinkin, vaikka se kolmas maali olikin ehkä vähän tuurta toi sai sen, mutta siltikin näitä tilastot, niinku tuolla oli enemmän vetoja pallohallintatasaan, että täysin oikeaan osoitteeseen meni voitto. Mutta joo, siltikin finaalitappio, kyllä se niinku vähän harmittaa, mutta se on ihan ok saavutus kuitenkin. Joka tapauksessa lähetään vaan vielä ne palkintopaketit sitten. Okei, eli sellainen draft tällä kertaa hävittiin finaali, kuten mä tuossa aiemmin jo totesinkin. Se oli tosi hyvä vastustaja, se finaalivastustaja. Ja mä olin muutenkin niinku lähellä jo niinku tippua välierässä, mutta noustiin sieltä. Finaalissa ei onnistunut sama temppu. Tää tiimi oli varsin hyvä, että toi Donnarumma se nyt oli. Mä ymmärrän, se oli neljäkemistä, että se niinku vaikuttaa siihen aika paljon, mutta se ei kyllä juurikaan mitään torjunut, sen mä vaan sanon. Plus toinen, tää Daily Blind, tää oli ihan, mä en vaan tykännyt yhtään tästä. Tässä on paljon huonoja juttuja, eli hi-hi, se on ehkä mun mielestä huonoin work rate, mitä topparilla voi olla. Et mun mielestä jopa niinku toi high-medium on parempi. Että tää on niinku joka puolella kenttää, ja se, mä en halua topparilta niinku sitä todellakaan. Plus tää oli lyhyt, ja tää oli myöskin heikko. Ja aina kun tuli joku Ronaldo tai Bale vastaan, ne oli niinku, mä olin täysin kuseessa, koska Ronaldo ja Bale on sekä nopeampia, että myöskin vahvempia kuin tää, pidempiä kuin tää, ne niinku voittaa tän kaikessa. Et toi Smalling oli aika yksin puolustuksessa, et Blind ei jatkoon. Robbie Keane oli hyvä, se on tosi tämmönen aggressiivinen, otti käytännössä aina keltaisen kortin, mutta ei koskaan punaista, ja niinku taklaili tosi hyvin. Ja niin, Bergkamp, Ibra ja Sanchez, kaikki oli hyviä. Kaikki oli hyviä, varsinkin Sanchez, varmaan näistä paras siltikin. Teki aikamoisen kasan maaleja. Ja Martial myöskin CM:nä toimii. Siis laiturit CM:nä toimii aika usein mulla aika hyvin. Penkki oli kyllä huono, sen mä sanon. Et niinku me vaihtomekit oikein saanut mitään vaihtoasetta sille. Et Mkhitaryankin oli vähän vaisu silleen. Koke tuli aina välillä. Ja Morata mä en edes viittynyt ottaa, kun niinku mä olisin halunnut silleen enemmän peissiä. Tai niinku mä haluan niinku vaihtopelaajalta peissiä, koska niinku ne tulee väsyneitä pelaajia vastaan. Et sen takia se pace on niinku tosi hyödyllinen ase. Sit taas Vidal, vaikka sillä onkin pacea, niin ei silti. Siinä menisi vähän se pointti kuitenkin. Anyway, lähetään nyt vaan vielä palkintopaketit sitten. Tästä on varmaan joku tyyliin 25 ja 15 tonnia, tai 25 ja 10 tonnia, jotain tällaista niinku palkinnoksi. Tai jos tulee oikein hyvä tuuri, niin 20 tonnia coinsseja ja joitain paketteja. Katsotaan mitä täältä tulee, ja... joo, 25 ja 15 tonnia, toi oli niinku... Toi oli odotettavissakin. Jos näistä käy niinku silleen ihan ok turki, mä saan vähintään omat takaisin. Ja todennäköisesti jää myöskin vähän voitolle. Eli tästä vaikka aikana tää 15 comebacki. Come on, mitä täältä tulee? Ei ainakaan tottakai Walker. Joo, pieni flare. Se on striker. Tää on tää Braithwaite Exoc. Joo, 78 rating. Ei ainakaan mitään hyvää. Ellei jotain kalliita sopimuksia. Vaikka Hunteria olisi ihan kiva. Jonkin verran pelaajia kuitenkin. Niistä on vähän coinsseja. Fitnessiä, healingiä, engine. Okei. Okay. On tässä vähän coinsia kuitenkin kiinni, että toi lasketaanpas nyt ihan alusta lähtien, eli Braithwaite on discard, se on noin 600 coinsia, tai no sanotaan 700, tämä on kuitenkin silleen ihan ok pelaa, että tätä ehkä jotkut jopa käyttääkin, ja nämä on about 400 coinsia kappale, tämä Roberto kyllä myis vähän, mutta sitten taas kaikki näistä ei myy, joten kun sillä keskiarvoisesti nämä on noin 400 coinsia, 400, 800, 1 200, 1 600, 2 tonni, 2 tonni, 400, sitten tämä hopee, tämä Martinez, en usko, että myy juurikaan, en ainakaan näe mitään, minkä takia se myy, no 350 bit, tonni, joo, eli tää on ihan discard-hintaan menee, eli säästän tämänkin myöhempiä SPC:itä varten. Sitten sopimukset 200 kappale, 200, 400, 600 ja 800, ja tää on vielä 200, eli sit tulee tonni 150, ja nää on 250 kappale, 1650 on nää kaikki yhteensä. Fitness on about tonni 200, healing tonni, eli 2 tonni 200, ja ensin taitaa vielä jotain myydä, muistaakseni ainakin aiemmin myi. Tässä on tonnin painauta ainakin, 450 bit, okei, 650, eli tää on... Sanotaan 550, se on varmaan aika tarkka arvio. Eli tästä vaan klubiin, ja nää discardaa sitten vielä 93 coinsia. Eli tämän paketin arvoin noin 7893 coinsia. Okei, se on aika tarkkakin, mutta silleen, sitä luokkaa kuitenkin. Ei mitään hirveästi, mutta tästä voi vielä tulla jotain hyvää. Come on, EA. Nyt sitä joulun taikaa. Paitsi kun tää tulee ulos, niin ei varmaan niinku lähellekään joulua toi enää. Tästä tulee CDM. Se on toi Fernando. 7-9, näistä ei vaan yleensä tuu mitään. Toki viimeksi mä päkkäsin kyllä informin. Ja se oli aika pieni. Mä en muista millaisesta paketista se muuten oli. Ei nyt en muista. Ja tää voisi tässä tietysti myydäkin jotain. Chillwell. En osaa sanoa, ainakin varmaan joskus tulee olemaan. Okei, ihan niinku discardin tai käytössä nyt oikein varmaan joskus myy kuitenkin. Ja sitten Wicklander tuolta Ruotsin liigasta. Taas kerran ennäpotentiaalia. Joo, 200 binary, nää on niinku 100 coinsia kappale. Ja sit on 400, 800, 1200, 1600, 2 tonnia, 2 tonnia 400 ja 2 tonnia 800. Eli saldoksi tuli nyt 12 tonnia 600. Ja sitten otetaan siitä verot pois, niin jää jäljelle noin 12 tonnia. Ja match coinsia tuli noin 3 tonnia, kun päästiin kuitenkin finaaliin. Eli noin se 15 tonnia saatiin suunnilleen omat takaisin. Ei mikään hyvä sille, että niinku päästiin finaaliin vaan omat takaisin suunnilleen. Ehkä jätiin vähän voitolle, ehkä joku parisataa coinsia, ehkä ei. Mä en saa sanoa ihan tarkasti, mut siis
en ole tyytyväinen kuitenkaan. Mutta tähän aika päättää, että jos sä pidit tästä videosta, niin hitta ihmeessä tykkäysnappia, pistä kanava tilaukseen, niin sä et koskaan missä syppiä latauksia. Käy seuraavassa mun Instagramissa ja Twitterissä. Linkit löytyy tuolta alhaalta. Mut ei mut videoon, se on moro.